Hei ja hyvää Halloweenia! Tää video on aivan liian hyvä ollakseen olematta YouTubessa. Tää poistettiin muistaakseni tekijäoikeussyistä mun pelikanavaltani. Ja mä en päivittele mun pelikanavaa muutenkaan enää, koska haukkasin aivan liian ison palan sen suhteen. Ja samalla mä katson, miten tää pärjää, että teenkö mä uuden tällaisen videon vai en. Mä en haluais. Okei. Okay. Mä oon niin nössö, mitä tulee kauhupeleihin ja kauhuelokuviin ja kaikkiin tollasiin. True fanit teistä onkin nähnyt tän jo varmaan vuosi sitten. Mutta jos et ole, niin ole hyvä. Halloween lähestyy ja sen kunniaksi mä teen jotain sellaista, mitä mä en todellakaan halua tehdä. Nimittäin pelaan. Siis legit, mä pelkään ihan todella pienestä. Tosi pienestä, joten mä pahoittelen. Tää tulee olla pelkkää itkua ja huutoa. Mä yritän pitää volumet mahdollisimman pienellä, vaikka tässä ilmeisesti ne pitäisi olla kovalla, mutta kun mä en halua kuulla asioita. Tomorrow is another day. No niin. Meidän ensimmäinen yömme. L1 to run to the door. Okay. If you hear breathing, hold the door shut. If you do not hear breathing, then use your flashlight. Ui, saakeli. Tätä elämää! En tykkää tästä! No! Miten te voitte pelata tämmösiä? Kello on 3 yöllä. Eli ei mitään! They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. En pelaa tätä yökkistä! Alkaaks tää alusta? Okei, okay, joo, mä en tuu selviä ensimmäistä yötä edes. Tää tulee olemaan varma. Hyi pörsö! Ois pitänyt vaan pitää se ovi lukossa. Siis mä oon ihan varma, että mun naapuri tulee, että joku on hätänä. Yök! Entäs mä vaan pysyn paikallani? En mene enää! Jos mä vaan bängään tätä ovea tässä, niin hyi, älä. Jenny, lopeta. Onks se asshole täällä? Ei oo vielä! Mitä lopettaa tehdä? En oo ikinä ollu ennen näin paiseissa. Me pois! Mene sinne! Halloo! Älä tuu tänne! Se on mun takana, eikä ookin. Se on mun takana. Mene! Tää ei tee mitään, tää mun nappula. Tätä ei hyväksytä, mun ohjain ei tee mitään, mun ohjain ei tee mitään. Kello on 5. Noniin, vielä tunti. Älä! Minusta tuntuu, että tämä peli paskoo. Me selvittiin! Yes! Nyt tää toimii, okei? Okay. Onks tää koira raadeltu palasiks? Mä haluun pois täältä! Mitä sä... Älä! Mun pitää rauhoittua. Mä jinksaan ite itteeni nytten. Siis mä aiheutan itse itselleni tämän paniikin. Jos mä osaisin pelata tällaisia silleen chillisti. Niin mä säikkyis. Excuse? Ai mä oon jo jossain! Auttakaa, mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Mä oon ihan paiseissa 22 sekuntia. Joo? Näettekö te näin paljon? Mä stressaan. Mä vihaan kaikkea tässä, viisi sekuntia, lopeta! En halua tietää, mitä tapahtuu ykkösessä, älä! Mitä? Ai se, että mä en kuollu, oli too bad! Apua, eihän se mun takana. Sulla se oli perkele! Mene pois! Me
Minä en pidä sinusta! Häivy senkin! Okei, mä en voi sanoa, että mä en kuule asioita, koska mun kuulokkeet on tarkoituksella vähän pienemmällä. Minä tuhoan tuon nallen! Minä tuhoan sen! Anteeksi, mä hakkaan tätä mikkiä koko ajan. Mut siis mun takanahan on nyt se. Siellä oli! Niin minä näin sinut, niin minä näin sinut! Ja nyt minä menen... Älä! Menen tänne ja pistän oven kiinni! Vittu, se on siellä! Se on siellä! Se on siellä! Älä! Mä nauran nyt vaan hysteerisesti, kun mä en tiedä, mitä tehdään! Ei tämä tässä. Minä en lähde tähän leikkiin. Minun pumppu ei kestä tätä, joten tässä oli minun yritys pelata Five Nights at Freddy's. Jos siis haluatte vielä Halloweenin jälkeenkin nähdä tätä sekoilua, mä en voi uskoa, että mä ehdotan tätä, niin me voidaan jatkaa tästä, mihin jäätiin, ja tuhota tuo fucking... Apua. Hei, kiitoksia kun katsotte. Kiitos ja anteeksi ennen kaikkea. Me nähdään seuraavan pelivideon parissa, eli moikka moi!